Hyvää huomenta kaikille teille ja tervetuloa FCG-areenaan. Minä olen Kimmo Haapasalo ja toimin, voisi sanoa, että päivän isäntänä. Tänään me hypätään kuntien tilanteeseen. Mediassa usein kuntien tilanne näyttäytyy aika synkkänä. On resurssipulaa, taloudellisia haasteita, väestö ikääntyy, lapsia ei synny ja paineet on kovat. Mutta näiden haasteiden keskellä kunnissa tehdään myös tosi hyviä asioita ja siihen me tänään tullaan pureutumaan. Meillä on tänään mahtava ohjelma. Jenni Airaksinen ja Janne Antikainen tulee hyppäämään kuntakentän tulevaisuuden näkymiin. Ja näistä näkymistä siirrytään käytännön kokemuksiin, joihin meidät johdattelee kaupunginjohtajat Johanna Luukkonen ja Eero Vainio. Ne kertoo niistä asioista, mitä kaupungeissa on tehty, mitä on opittu ja voiko näistä vielä oppia joku muu. Sen jälkeen meillä on asiantuntijapaneeli, mihin liittyy vielä Jennin, Jannen, Johannan ja Eeron lisäksi Jussi Sallinen. Ja me pyritään vetämään ja keskustelemaan näistä asioista yhteen ja toivottavasti näistä jää semmoisia oppeja kaikille kuulijoille. Vielä loppuun ennen kuin päästään varsinaiseen webinaariin, niin käydään muutama käytännön asia. Eli tämä webinaari tullaan tallentamaan ja jokaiselle teille tullaan toimittamaan sähköpostitse tallennelinkki. Tämän tilaisuuden ja webinaarin aikana käytettävissä on kommenttikenttä. Voitte esittää siellä kysymyksiä, kommentoida kuulemaanne tai jakaa omia ajatuksia muiden kanssa. Lisäksi tähän tulee muutamia kyselyitä, johon toivotaan, että vastaatte. Niihin vastaaminen ei vie kovinkaan kauan. Ja mä toivon, että osallistutte rohkeasti, koska teidän näkemykset rikastuttaa tätä tilaisuutta tosi paljon. Mutta nyt mennään varsinaiseen aiheeseen ja mennään ensimmäiseen valovoimaiseen ja näkemykselliseen asiantuntijaan, Jenni Airakseen. Olepa hyvä. Kiitos Kimmo ja hienoa, että olette siellä linjoilla. Tänään en aio puhua teille kunta-alan kriisistä tai tilastoista, vaan kyvystä nähdä mahdollisuuksia siellä, missä muut näkevät vain tyhjyyttä tai pelkkiä haasteita. Aion puhua hiukan erilaistuvasta kuntakentästä, ei uhkana, vaan paikallisen itsehallinnon aitona toteutumisena. Käyn läpi sitä, miten tulevaisuusajattelu ja realistinen toiveikkuus voisivat toimia työkaluina, kun painamme jarrua vanhoille toimintatavoille ja lisäämme kaasua uusien toimeliaisuuden mahdollisuuksien kehittämiseen. Toivottavasti pystyn motivoimaan teitä tämän 9 minuutin jälkeen katsomaan hiukan ylöspäin ja eteenpäin tulevaisuutta. No mitä se käytännössä tarkoittaa, että erilaistuminen on mahdollisuus? Mä väitän, että se tarkoittaa paluuta paikallisen itsehallinnon alkulähteille. Me ollaan totuttu ajattelemaan, että tasalaatuisuus on hyvä ja että jokaisen kunnan on tarjottava täsmälleen samoja asioita täsmälleen samoilla tavoilla. Mutta itsehallinnon perimmäinen ideahan on täysin päinvastainen. Se on vapautta ja myös vastuuta luoda elämisen edellytyksiä erilaisissa toimintaympäristöissä. Erilaisuus ei välttämättä tai aina ole epäonnistumista, joskus tietenkin. Se on erikoistumista. Erilaistuva kuntakenttä antaa meille luvan kysyä, mikä tekee juuri tästä paikasta ainutlaatuisen, millaista elämää juuri meillä on mahdollista elää. Kun erilaiset kunnat löytävät oman tiensä, oli se sitten teknologian edelläkävijyyttä, kestävää alkutuotantoa, yhteisöllistä elämää, se vahvistaa koko Suomea. Kuntien tehtävänä on kuitenkin luoda puitteet, joissa ihminen voi elää hyvää elämää omassa ympäristössään. Tässä kohtaa kuvaan astuu tulevaisuusajattelu. Otetaan hiukan oppia tulevaisuuden tutkijoilta, jotka jaksaa aina korostaa sitä, että tulevaisuus ei ole ennalta määrätty. Ja ehkä meillä pikkuhiljaa alkaa ymmärrys tästä kiteytyä. Me emme voineet mitenkään tietää vuonna 2020, minkälaisessa maailmassa vuonna 2026 eletään. Tulevaisuusajattelu on kuitenkin taito. Ja se on taito, jota voi kehittää ja se on taito, jota tarvitaan nyt enemmän kuin koskaan. Se on rohkeutta nähdä uhkien sijaan tai rinnalla myös mahdollisuuksia.
Meillä keskitytään helposti tuijottaan tilastoja väestörakenteen kehityksestä, kuntataloudesta ja etenkin talouden haasteista. Mutta mä väitän, että jos me tuijotetaan pelkästään uhkakuvia, joudutaan tämmöiseen halvaannuksen tilaan. Ja valitettavasti välillä tuntuu, että me ollaan aavistuksen halvaannuttu. Tulevaisuusajattelu opettaa, että tulevaisuutta ei ole lyöty lukkoon. Tulevaisuus on tila, jota rakennetaan tänään kaikella sillä, mistä päätämme ja jätämme päättämättä. Kun tunnistetaan mahdollisuuksia, ajatellaan vaikkapa vihreän siirtymän tuomia uusia työpaikkoja, matkailun tuomaa uutta toimeliaisuutta tai työn murroksen tuomaa mahdollisuutta uudenlaiseen monipaikkaisuuteen, syntyy parhaimmillaan jotain arvokasta, ja se on tulevaisuususkoa. Tulevaisuususko saattaa joskus jopa tarttua. Se on tunnetta siitä, että täällä kannattaa olla, tänne kannattaa tulla, koska täällä tapahtuu. Usko ei kuitenkaan synny tyhjästä, vaan se tarvii monenlaista polttoainetta. Se tarvii kykyä hyväksyä se, että asioita täytyy joskus tehdä toisin. Konkreettisesti se tarkoittaa elinvoiman näkökulmasta vaikkapa investointeja, sekä yksityisiä että julkisia. Ja tässä kehityksessä on tällä hetkellä tunnistettava se, että milloin painetaan jarrua ja milloin painetaan kaasua. Jarrua kannattaa painaa kaikelle sille, mikä pidättelee meitä menneessä. Turhalle hallinnon taakalle, näin on aina tehty asenteelle ja kyynisyydelle. Jarrua on painettava myös silloin, kun tunnistetaan, että jokin vanha toimintatapa ei palvele kuntalaisia tai yrityksiä. Ei sitä samaa, mitä nyt tehdään enemmän tai vähemmän, vaan tehdään jotain toisin. Samalla kun painetaan jarrua näille tietyille hidasteille, niin meidän on painettava kaasua. On pakko olla valmiina houkuttelemaan uusia investointeja, kehittämään uudenlaisia kumppanuuksia, ja haluaisin, että meillä olisi jokainen kunta sellainen, joka sanoo yrittäjille ja toimijoille, että kyllä, voidaan kokeilla tätä vaikkapa yhdessä. Jokainen uusi investointi, jokainen idea voi olla valonpilkahdus ja konkreettinen merkki siitä, että myös muut uskovat meihin. Ja kuntien näkökulmasta olennaista on se, että kaikilla on vahvuuksia, mutta sen lisäksi ne vahvuudet täytyy vielä kommunikoida ulospäin, että saadaan houkuteltua niitä uusia tekijöitä alueelle. Tulevaisuusajattelu edellyttää realistista toiveikkuutta. Se ei ole mitään haihattelua. Se on sitä, että tiedostetaan vaikeudet, tunnistetaan se, mikä on tehotonta tai vanhentunutta, mutta se on myös sitä, että ei ryvetä niissä vaikeuksissa eikä anneta niiden sokaista sitä tulevaisuusnäkymää. Tulevaisuusajattelu yhdistettynä kaasuun ja jarruun on sitä, että laskelmat voidaan tehdä huolella, ennakointi voidaan tehdä hyvinkin pieteetillä, mutta silloin kun avautuu tilaisuus, niin siihen täytyy tarttua. Lopuksi haluan puhua vähän siitä, että mitä se tarkoittaa, että katsotaan ylös ja eteenpäin. Kunnan johtaminen ja kehittäminen tässä uudessa erilaistuvassa, myllertävässä maailmassa vaatii meiltä uutta asentoa, uutta asennetta, uutta tekemisen tapaa. Katse on nostettava ylös ja eteenpäin. Silloin voidaan päästä niistä lähellä olevista sumuista katsomaan sinne, mitä siellä tulevaisuudessa siintää. Kunnat on paikallisen elämän mahdollistaja ja mä toivon, että näin on myös tulevaisuudessa ja tämä toiminta on uskottavaa. Mä väitän, että kuntien tehtävänä on nyt ja tulevaisuudessa sytyttää niitä valonpilkahduksia, jotka houkuttelee ihmisiä, yrityksiä ja toimijoita puoleensa. Väitän myös, että erilaistuva kuntakenttä voi olla meille suurempi mahdollisuus kuin me ymmärretäänkään. Se voi olla jopa meidän suuri tilaisuus. Se voi olla kutsu rakentaa sellaista paikallista itsehallintoa, joka on ylpeästi oman näköistään eri puolella. Ja kun meillä on rohkeutta ajatella tulevaisuudesta toiveikkaasti, kun meillä on viisautta käyttää jarrua ja kaasua oikeassa suhteessa, voi tapahtua uutta ja ihmeellistä. Tehdään tästä erilaistumisesta vahvuus. Rakennetaan semmoista tulevaisuutta, johon me ensinnäkin itse uskomme ja johon muiden
olisi helppo myös liittyä mukaan. Kiitos. Hyvää huomenta, Suomi. Maailman onnellisin kansa jo 9. kertaa peräkkäin. 7,8 arvosanalla, joka kuvastaa ihan mainiosti sitä onnellisuutta, että Kasi Miikka on ihan riittävä koko maailmassa olemaan onnellisia. Ja hyvää tasa-arvon päivää, Minna Kantin päivää kaikille. Hei, mä yritän nyt katsoa vähän ylös ja eteenpäin Suomen kehitystä kuntakentässä. Ja mä lähden liikkeelle siitä ajatuksesta, että meillä on tällä hetkellä ehkä 4. aalto kehityksessä käsillä. Meillä on ollut Suomen teollistaminen, hyvinvointi-Suomen rakentaminen, osaamis-Suomen rakentaminen ja nyt rakennetaan jotakin uutta Suomea. Ja toivottavasti tämä antaa vähän valonpilkahdusta sellaisille alueille, jotka ei ole aikaisemmin pärjännyt. Meillä on ollut perinteisesti ikään kuin se, että osaamis-Suomessa pitää olla yliopistoa ja pitää olla loistava saavutettavuus, mutta nyt 2020-luvulla katsokaa Lappiin, miettikää mitä siellä on tapahtunut. Se ei ollut niillä samoilla spekseillä, millä 3. aalto tehtiin. 4. aallossa on saatu kiinni jostain ihan uudenlaisista kasvutekijöistä. Siellä on matkailua, siellä on malmia, siellä on maanpuolustusta. Tällaisista tekijöistä muodostuu ehkä 4. aalto. Keskeinen viesti näissä valonpilkahduksissa on se, että saatteko te kuntakentässä näistä uusista ikään kuin oraista kiinni, uusista ajatuksista kiinni ja minkälainen tulevaisuususko teillä on, niin kuin Jenni just äsken hienosti pohjusti. Investointeja tulee Suomeen joka puolelle tällä hetkellä. Se EK:n ikkuna, joka kertoo, että 300 miljardia on spekulaatiossa, meille riittää aivan mainiosti, jos me saadaan 10% niistä investoinneista kotiutettua. Ja mikä hienointa, näitä investointeja katsotaan joka puolelle Suomea. Totta kai Länsi-Suomi on pikkuisen paremmassa paikassa geopoliittisista syistä johtuen, ja sinne jotkut sanoo 5-tien itäpuolelle, jotkut sanoo 4-tien itäpuolelle, ei ihan niinkään paljon olisi tulossa investointeja, mutta niitä kuitenkin myös tulee, ja tulevaisuudessa todennäköisesti teknologiat kehittyvät sillä tavalla, että energiainfraa, erilaista muuta pystytään varmasti rakentamaan myöskin Itä-Suomelle. Toisaalta meillä on startup-kulttuuri, joka luo ihan uudenlaista tulevaisuuskuvaa. Henkilökohtaisesti mulle tuo tulevaisuususkoa Startup-ministeriön podcast, jota mä kuuntelen joka viikko. Siinä on upeata tulevaisuuskoa siitä, että mitä kaikkea Suomessa osataan ja mitä kaikkea pystytään tekemään. Ja on hienoa kuulla, että startuppeja ruokitaan myöskin pienemmissä kunnissa ja pienemmillä paikkakunnilla, Riihimäki ja puolustusteollisuus nyt yhtenä hyvänä esimerkkinä. Isoin kysymys totta kai on se, että mitä ikinä kautta työpaikkoja pystytään luomaan Suomeen, niin sitä kautta syntyy sitä kasvua ja tulevaisuususkoa ja valonpilkahduksia. Ja tässä kysymys on tietysti se, että miten kunnan profiili erottuu tällaisessa kisassa. Totta kai siellä pitää olla se infra kunnossa, jos puhutaan energiasta, niin Fingridin sähköverkot ja muut sanelee hyvin paljon sen, että mihinkä pystytään menemään, mutta siellä alkaa olemaan yhä enemmän pehmeitä tekijöitä, jotka määrittelee sen, että mikä paikka houkuttelee ihmisiä ja yrityksiä myöskin tulemaan sille kyseiselle paikalle. Ja voisi sanoa, että näistä vanhoista pehmeistä elinvoimatekijöistä, joita ovat erilaiset kulttuuri- ja elämää rikastuttavat asiat jokaisessa kunnassa, niin niistä on tulossa yhä kovempia juttuja, ja sen takia niihin kannattaa myöskin satsata hyvin paljon kuntakentässä. Ja toinen valonpilkahdus, ja mä uskallan väittää, että tämä valonpilkahdus, vaikka sitä puhutaan varsin ikään kuin patoutuneella vireellä, on työ- ja opiskeluperäinen maahanmuutto. On hienoa jopa kuulla tällä hetkellä sitä, että erityisesti läntisessä Suomessa alkaa jo taloudessa olemaan paljon kasvumerkkejä ja siellä alkaa tulemaan signaaleja jo työvoimapulasta. Ja mistä löytyvätkään osaajat tulevaisuudessa, jolloin se iso kysymys on se, että kuinka houkutteleva oma kunta on kansainväliselle porukalle. Mistä päin niitä osaajia tulee? Tämä on tietenkin kansallinen kysymys hyvin pitkälti, mutta sitten paikkaanhan ne kaikki ihmiset sijoittuvat ja kysymys on sitten siitä, että millä tavalla he sinne juurtuvat ja kotiutuvat ja ruokkivat sitten sitä kasvua.
Ja tämä tulee olemaan yksi erotteleva tekijä tässä lähitulevaisuudessa, tämä kansainvälisen porukan vastaanottavaisuus ja pitovoima heidän suhteen. Ja kolmas tekijä, mikä tulee paljon ratkaisemaan sitä kehitystä, on nuoret ja kiertovoimaisuus. Se, että meidän nuorten pitää hakea korkeakoulutusta ja koulutusta Suomen suurista kaupungeista ja maailmalta, mutta iso kysymys on, palaavatko he takaisin, haluavatko he palata, miten he tuntee oman alueen mahdollisuudet, minkälaiset tutustumiset ja tällaiset ikään kuin mahdollisuudet on päästä kiinni siitä, että mitä siellä omassa kunnassa tapahtuu, minkälaisia mahdollisuuksia siellä avautuu, niin tätä pitää nuorille saattaa tietoon ja ihan pienestä pitäen. Vaasassa on ollut hieno kuulla, että jo päiväkoti-ikäiset käyvät tutustumassa energia-alan yrityksiin ja saavat tietää siitä, että mitä Vaasassa tehdään ja osataan, ja siitä voi tulla kipinä sitten tulevaisuuteen pysyä siellä tai tulla sille omalle alueelle takaisin. Sitten Jenni puhui tuossa tunteesta ja innostamisesta, eli strategia, minkälainen kipinä onnistutaan saamaan toimijoiden kesken, minkälaista tulevaisuususkoa kuntien toimijoina osaatte levittää muille toimijoille ja saada heitä houkuteltua toimimaan samaan suuntaan. Ja kun äsken puhuttiin nuorista, niin se tietenkin tarkoittaa oppilaitoksia, ja kun puhutaan investoinneista, niin puhutaan yrityksistä ja houkuttelevuudesta, heidän houkuttelemiseksi ikään kuin samalle kentälle toimimaan yhdessä. Ja kun puhutaan näistä pehmeistä elinvoimatekijöistä, niin silloinhan kysymys on järjestöistä, seuroista, aktivisteista, eli kolmannesta ja neljännestä sektorista, miten heitä saadaan mukaan. Ja tämä neljäs sektori, uskoisi, että se on taas tulossa takaisin, eli kuinka osaatte myös sallia aktivisteille sen, että he ovat mukana kunnan kehittämisessä. Ja nämä kipinätekijät, ne tulevat korostumaan, ja se, minkälaisia tarinoita teidän kunnasta kerrotaan, minkälaista viestiä siitä välittyy muille, ja millä tavalla se myöskin ikään kuin roihu sitten lähtee leviämään siitä eteenpäin. Yksi aspekti, mikä tässä 20-luvun lopussa tulee korostumaan, on se, että jälleen katsotaan rajojen yli. Tässä on ollut semmoinen kohta, kun kunnat ovat katsoneet hyvin vahvasti ikään kuin sisäänpäin ja tehneet itse tekemistä. Nyt ihan demografisista ja palvelurakennesyistä johtuen tullaan tekemään enemmän seudullista yhteistyötä, tehdään verkostoissa töitä enemmän, ja tämä on erinomainen paikka myöskin katsoa sitä, että mitä naapurin kanssa pystytään tekemään yhdessä, ja toisaalta miten skarpataan sitä omaa profiilia. Ja ihan lopuksi vielä tuommoinen yksi vanha kehityksen kaava, jota itse tuli viljeltyä jo ministeriöaikoina tuossa pari elämää sitten, eli 1, 10 ja 100 ja 1000. Yksi oli se, että on minuutti aikaa puhua, vaan meillä on visio siitä, että mitä Suomesta halutaan. 10 on alueiden määrä, 100 on kuntien määrä. Meille tulee tapahtumaan kuntaliitoksia, mitä enemmän niitä tehdään omaehtoisesti, niin sitä parempi, mutta tuon yhtälön tärkein numero on 1000. Eli miten löydetään 1000 paikkaa, jotka sykkivät valoa ja elinvoimaa paikallisesti. Meillä on alueita, jotka pärjäävät mittareilla katsottuna kehnosti, mutta siellä sisälläkin on loistavia paikkoja. Vaikkapa Kouvola, josta itse olen myöskin kotoisin. Tiedän, että sen isot luvut ovat haastavia, mutta siellä on mahtavia elinvoimaan sykkiviä paikkoja. Ja toisaalta myöskin päinvastoin hyvin pärjäävissä kunnissa on myöskin sellaisia paikkoja, joissa ei elämä hymyile eikä valo paljon pilkahtele, ja siellä tarvitaan myöskin kehittämistoimia edelleen. Paikkaperusteinen kehittäminen, tämä 1000 on tulossa. Se kohtaa tällaisen älykkään kehittämisen ja älykkään sopeutumisen, ja toivottavasti näiden valonpilkausten kautta pääsette sitten kenttää laittamaan rooliin. Kiitoksia. No niin, hyvää huomenta tai päivää, kun tässä jo mennään kaikille sinne teille yleisölle. Ja kuulitte tuossa äsken Jennin ja Jannen aivan loistava keskustelu siitä tulevaisuuden tekemisestä ja mitkä painopisteet siellä on, niin nyt pientä tarinaa sitten Hyvinkäästä, ja ehkä mennään otsikolle, että hyvin tehty toisin. Ja se, millä mä haluan tässä lähteä niin kuin liikenteeseen, ehkä kaupunginjohtajan näkökulmasta ainakin
meillä Hyvinkäällä niin kuin asiat tapahtuu hyvinkin pitkälti sen strategian mukaisesti. Hyvinkäällä se on nimeltään pelikirja, ja sen strategian alle, eli pelikirjan niin kuin mukaan ottamiseen on ollut helppo kasata sitä joukkuetta, jotka pelaa nimenomaan sitten samaan maaliin, ja jokaisella sillä joukkueen jäsenellä on niin kuin pikkasen erilaisia rooleja, ja mä oon ollut tosi iloinen tästä meidän niin kuin pelikirjan nimityksestä, koska se on ehkä kaupungin johtamisen näkökulmasta sekä poliittisen johtamisen että kuntalaisten yrityksien ja työntekijöiden näkökulmasta ollut hyvä sanottaa ja ehkä ymmärrettävää tekemistä kanssa. Mutta se, että niin kuin sen hyvin tehdyt toisin asiat, niin lähtökohta on se, että mikä on se päämäärä, ja kunnan johtamisen itse niin kuin ehkä luokittelisin siihen, että se on maratonia, jota täytyy juosta, pitää olla pitkäkestoista, ja siellä joitakin voittoja on matkassa, mutta pitää olla pitkä päämäärä ja asiat niin kuin viedä eteenpäin sen suunnitelman mukaisesti ja katsoa, että mitä siellä on matkalta noukittavissa sitten matkaan mukaan, jotka sitten edistävät ja tukevat sitä tekemistä, että asiat tulee tehtyä, mutta sitten toisaalta sitä rohkeutta tehdä toisin. Ja tuossa kuten huomaatte, niin siinä on nyt toi meidän vision näkökulmasta, että elinvoimainen elämyskaupunki täytyy olla tosi kirkkaana, koska itse ainakin ajattelen siitä, että jos kaupungilla ei ole elinvoimaa eikä sitä elinvoimaa tehdä, niin silloin voi tulla äkkiä se nouteja sinne mukaan ja sit äkkiä keskustellaan sit asioista, jotka eivät välttämättä ole niin sen tyyppisiä asioita, joita siihen työpöydälle halutaan. Jenni tuossa loistavasti sanoikin eteen ja ylöspäin, ja tämä on ehkä itselläkin ollut se semmoinen ajatus siitä, että katse sinne horisonttiin ja katse sinne tulevaisuuteen, ei niinkään varpaan kärkiin, sieltä me tiedetään jo mitä siellä on olemassa, vaan nimenomaan sinne eteenpäin. Ja tuolla meidän kaupungin pelitavalla me ollaan lähdetty tekemään asioita toisin ja olla rohkeita ja tuoda asioita eteen toisella tavalla, pohtia niitä vaihtoehtoja, ei ottaa sitä helpointa ja ehkä semmoista perinteistäkään ratkaisua. Otsikkona ehkä tuossa niin haluan nostaa sitten tänne, että vahvista sitä, mikä on hyvin. Janne äsken kiteytti tosi hienosti sitä ajatusta siitä, että meidän kunnat on erilaisia ja niitä asioita pitää niin kuin, rakentaa myös niin kuin ehkä alueillakin eri lailla. Niin, ehkä se, että päättäjät ja kuntalaiset ja sitten työntekijät myös kaikki tietää siitä, että mikä on se meidän vahvuus ja mikä on ne, minkä päälle sitä voi rakentaa, koska se on paljon helpompaa viedä asioita eteenpäin ja silloin sitä rohkeuttakin on, kun on asioita, mitä voi vahvistaa ja siinä samalla voi korjata sitten niitä heikkouksia ja asioita, joita pitäisi viedä eteenpäin. Ja tässä ehkä niin kuin nämä Hyvinkään vahvuudet haluan tuoda eteenpäin, ne on nimenomaan se elinkeino, että tästä kun lähdetään päärataan Helsingistä ylöspäin, niin se työpaikka omavaraisuus ja siihen liittyvät niin kuin elinvoimatekijät on Hyvinkäällä vahvoja, että Helsinki-Vantaa ja sitten hypätään siihen Hyvinkään kohdalle, niin on niin kuin paikkakuntia, jossa sitten työpaikoilla ja sitä kautta työn tekemisellä on niin kuin merkitystä, että nämä on juurikin niitä, millä meidän kaupunki elää, eli verotuloilla ja kaupunkina Hyvinkään me emme juuri sitä valtionosuutta sieltä saa, vaan nimenomaan ollaan verotuloriippuvaisia ja silloin tietysti kaupungin johtamisen ratkaisut pitää olla keskustelussa fokuksessa sellaisia, jotka tukevat nimenomaan sitä elinkeinon kehittämistä ja sen eteenpäin viemistä ja sitä kautta saadaan sitten niitä hyviä palveluita sitten kuntalaisille. Viittasin äsken tuohon pelikirjaan, että millä tavalla sitä pitäisi mennä ja itse haluan tuoda näkökulmaa siitä, että strategiat on useasti kirjoja, joissa on paljon tekstiä, mutta vähän tekemistä ja yksi semmoinen fokus, mikä meillä on ollut koko ajan terävänä tehdä asioita toisin, on niin kuin konkreettisten tekojen kautta ja niiden tekojen kirjaamista myös niin kuin jo strategiaan. Ja asioiden viemistä myös niin kuin päätöksentekoon niin, että siellä on viittaus, että millä tavalla se päätös on niin kuin strateginen päätös, jotta ohituskaistalta ei tulisi semmoisia ratkaisuja, jotka syövät kaiken euron, joka sinne on varattu. Eli puhu siitä, mitä haluat saada aikaiseksi, äläkä siitä, mitä et halua saada aikaiseksi. Meillä on niin kuin tyypillisesti, Jenni niin kuin totesi, sitä melankolian helppoutta tuoda keskusteluun, mutta johtajuuden merkitys niin kuin oman kunnan eteenpäin viemisessä on ihan selkeästi se, että päättäjien kanssa puhutaan siitä, mitä halutaan saada aikaiseksi, eikä siitä haasteesta. Kaikilla meillä on omat haasteemme ja niiden kanssa varmasti painitaan. Ja yksi tämmöinen nosto, miten itse olen saanut kaikki vaikeat päätökset eteenpäin, on se, että mä teen vaihtoehtoratkaisuja ja niitä valmistellaan. Se vaatii virkakoneistolta paljon.
Mutta se toisaalta silloin päästään niin kuin siihen keskusteluun, että on erilaisia ratkaisuja, niissä erilaisissa ratkaisuissa on asioita, joita pitää tehdä, mutta se, että se ei lähde pallona aina niin kuin palaamaan sinne, että no laittaa uuteen valmisteluun ja sitten tämä on se näkökulma, jolloin aikaa kuluu ja jokainen aika maksaa kyllä niin kuin päätöksenteossa ja sitten aikaan saamisessa, että mitä enemmän sä palautellaan niitä asioita, niin sitä haasteellisempaa se on. Mutta nyt sitten tästä strategiasta, meidän pelikirjasta mennään tähän tilanteeseen, mikä kaikilla meillä ehkä kuntapuolella niin kun haastaa, on taloustilanne. Ja ehkä otsikkona haluan nostaa sen tähän näin, että yksikkökunta, en ole ainakaan kuullut sellaista asiaa, että yksikään kunta olisi säästänyt itseänsä rikkaaksi. Ja näistä säästötoimenpiteistä kovasti keskustellaan. Ja nyt uusi termi on lanseerattu älykäs sopeuttaminen. Itse ehkä lanseeraisin termin, että älykäs kehittäminen. Ja nimenomaan kehittämisen kautta siihen liittyy totta kai sitten joskus säästötoimenpiteitä, mutta niin kuin lähtökohta on se, että kehitetään asioita niin, että ne ovat parempia huomenna. Näette tuossa kuvaruudussa niin kuin sitä tilannetta, minkä kanssa Hyvinkää painii tällä hetkellä. Että 2021 tulin Hyvinkäälle kaupunginjohtajaksi ja ensimmäinen toimenpide oli tuommoinen pieni säästötoimenpide 14,7 miljoonaa. Valtuusto oli päättänyt sen, että nyt lähdetään etsimään se ilman veronkorotuksia. Ja 3 vuotta sitä sitten painittiin eteenpäin ja haasteellisia tehtäviä oli matkassa ja niiden asioiden kanssa pengottiin tietysti niin kuin, toiminnallisuutta ja sitten toisaalta myös sitä, että miten niin kuin, hoidetaan kuitenkin asiat laadukkaasti ja katsotaan niin, että päästään kehittyvällä tielle siinä kohtaa. No sitten tuli vuosi 2025, hyvinvointialueelta tuli semmoinen kiitoskirje meille, että 5,3 miljoonaa lisäkustannuksia. Kaikki muistaa tässä kuntajohtajat varmasti ja varmaan ketä muitakin siellä on kuulolla, että kunnat sai tämmöisiä ansiokkaita kiitoksia talouteen siinä kesäkuussa ja niinhän siinä sitten lähdettiin tekemään aika nopeallakin aikalla niin kuin raamiin isoja muutoksia ja rahaa lähdettiin etsimään 8,3 miljoonaa säästötoimenpiteitä juuri tuon 14,7 miljoonan jälkeen. Ja nekin ratkaisut löydettiin, konkreettisia ratkaisuja, ja sitten tämä sotesta liittyvä 5 miljoonan korotus, niin se me ratkaistiin sitten veronkorotuksella, koska se ei ollut toiminnallista aiheutunutta kustannusta, että se on ainoa veronkorotus, mitä on mennyt. Ja edelleen, nyt ollaan taloutta tehty tosi hyvin, tosi tiukasti, mutta edelleen ollaan tuolla rakenteellisissa uudistuksissa, ja ei niinkään säästöjen näkökulmasta, vaan nimenomaan asioiden toisin tekemisen näkökulmasta. Mutta että kun aina puhutaan säästöistä, niin mä niin kuin haluaisin siirtää ne pois, vaan nimenomaan se, että kun tuossa mekin ollaan tehty noita säästötoimenpiteitä, niin se ei ole ollut niin kuin se pääosa, vaan pääosa on ollut tuossa alempana nähtävällä mustalla tekstillä olevat asiat sellaisenaan, että mitä on saatu aikaiseksi, joka tuottaa sitä elinvoimaa, joka tuottaa tulevaisuudessa sitä euroa sinne kaupunkiin päin. Niin ne on tuossa nähtävillä. Meidän konserni tekee isoja muutoksia siihen, että elinkeino pystyy toimimaan vihreällä alustalla. Meillä on paljon yrityksiä, mainittakoon Kone Oy, joka siellä Hyvinkäällä toimii, ja heidän on saatava esimerkiksi kaikki asiat niin kuin alustasta, kaukolämpöä, sähköä ja muuta, niin vihreällä niin kuin merkillä eteenpäin, koska on jo kaupunkeja, kuten Lontoon keskusta, sinne ei hissejä voi lähteä rakentamaan, jos ei pysty näyttämään todistettavasti sitä, että on vihreällä alustalla toteutettuja hissejä. Ja tämä on ollut meille kaupunkina haaste, ja tästä niin kuin tartuttiin konsernin näkökulmasta. Meillä on tulossa maailman suurin lämpökuoppa, jossa tehdään sitten 380 000 kuutiota vettä, joka lämmitetään 90 asteeseen, ja siellä voidaan vaikka vuoden verran sitten omakotitalot lämmittää sen avulla vihreästi. Eli tämän tyyppisiä ratkaisuja konserni täytyy tehdä, ja tämä on tietysti elinvoimakysymys meidän yrityksille, että he pärjäävät kansainvälisesti. Sitten tuossa noissa isoissa säästömiljoonissa kun tehty, niin ollaan sitten investoitu 2 vuoden aikana noin yli 600 hehtaarin elinkeinoalue, ja se on maksanut meille miljoonia, noin 6 miljoonaa, ja se on investointi tulevaisuuteen, että vaikka teet säästötoimenpiteitä, niin tee myös toimenpiteitä, millä tulevaisuudessa aiot sitä rahaa sitten saada. Ja tämä tarkoittaa meille noin 1,5 miljoonaa rakennuskemmiä, eli yli 300 hehtaarin alue tulee meille risteysalueelle, moottoritie ja VT25 risteysalueelle, ja siellä elinkeinoa varmasti sitten tulee
olemaan, ja tämä näkyy jo meille, että Hyvinkäällä elinkeinotontit menevät kaupaksi, niin tee sitä, mikä tuottaa sulle euroja. Hyvinkään Areena, erittäin iso, Hyvinkään suurin historiallinen investointi, eli koulurakennuksia ja palveluverkkoa on tehty, huonoja rakennuksia on purettu, jolloin meillä on 6 salia, liikuntasalia koulujen osalta mennyt pois. Ja mikä on ratkaisu? Me ollaan tehty ratkaisu niin, että isot palveluhallit laitetaan vierekkäin ja yhdeksi rakennukseksi, eikä niin, että ne hallit on siellä pitkin maata eri paikkakunnan alueella ja sitten me ei saada niin kuin synergiaa niistä, jolloin nyt ne 3 palloiluhallia, jotka me tehdään, niin on yksi areena ja sitä kautta pystytään sitten lähteä niin kuin kilpailemaan tuossa Helsingin ja Tampereen välille areenasta, joka tuottaa toki meidän hyvinvointia, liikuntaa ja niitä olosuhteita parantaen, mutta se, että saadaan kansainvälisiä urheilutapahtumia palloilusta, mutta se, että saadaan 3000 ihmisen huipputason konsertteja ja seminaaria ja muita tuotettua. Sitten on nämä koulurakentamisen haasteet, jotka meillä varmaan kaikilla on, niin ollaan niitäkin lähdetty rakentamaan, että mitä se tarkoittaa sitten palveluverkkojen näkökulmasta, mitkä rakennukset on syytä yhdistää, jotta saadaan synergiaa ja sitten toisaalta saadaan sitä houkuttelevuutta mukaan sinne. Eli meidän oppilaitokset on hyvällä sisäilmatilanteella, mutta se, että myös se oppimisympäristö opetukselle, me kilpaillaan hyvistä ammattilaisista, niin sekin on tosi tärkeä siinä, kun samalla kilpaillaan niistä hyvistä kuntalaisista sitten, että ne olosuhteet lapsille meillä on hyvät. Ja sitten otetaan tuo hyvinvointialueen haaste, joka meille tarjottu varmaan aika moneenkin kuntaan, että jäädäänkö niin kuin pohtimaan ja että miksi näin kävi. Hyvinkäältä vietiin terveyskeskus 900 000 tulopuoli lähti kunnan joka vuotisesta sieltä menopuolesta ja ratkaisu on se, että jäädäänkö pohtimaan, että mitä sille kiinteistölle tehdään ja harmitellaan sitä vai lähdetäänkö kiinteistökehittämiseen. Ja meidän ratkaisu oli se, että me puretaan siitä se osa, mikä on purettavissa. Siinä on vieressä Jugendlinna, joka on Hyvinkään historiallinen merkittävä, mutta iso tontti keskellä niin kuin Hyvinkään keskuspuiston läheisyyttä, niin siitä rohkeasti päätettiin niin kuin ratkaista niin, että rakennus, joka olisi tarvinnut sisäilman näkökulmastakin isot peruskorjaukset, niin laitettiin alas, kirjattiin taseesta alas ja lähdetään kiinteistökehittämiseen. Mutta juuri näissä kaikissa esimerkkeissä on se, että kun teet investoinnin, niin mieti myös, että mistä se raha tulee. Eli tällä hetkellä näyttää siitä, että monessa kunnassa velkaantuminen on tosi syvälle lähtenyt, mutta se, että onko mietitty samalla, että kun tehdään investointia, niin mistä se investoinnin rahoitus maksetaan sitten. Eli tavallaan täytyy olla sitten se investoinnin lähtökohta, mutta se rahoitusmekanismi pohdittavaksi. Ja Hyvinkään on aina ratkaissut siitä, että me katsotaan sille kiinteistökehittämiskohde, josta sitten ammennetaan siihen investoinnille ne rahoitukset, niin tällä me taitetaan sitten paremmin sitä velkaantumishaastetta ja ollaan pystytty pitämään sitä, että Hyvinkään suurillakin investoinneilla säilyttää kohtuullisen pienenä niin kuin tavallaan sen velkaantumishaasteen siellä, mutta ensiksi täytyy tehdä ja rahat tulee myöhemmin. Mutta tässä teille loppusilausta ehkä tuosta meidän tulevasta Hyvinkään Areenasta, joka siellä sitten kasvaa. Huikea tapahtuma-alue on tulossa ja sitten tuo maailman suurin lämpökuoppa, joka on sitten tuossa rakentumassa, niin ehkä ratkaisuja, kun puhutaan siitä, että uskalletaanko ottaa riskejä, ja miten niitä tehdään hallitusti, niin tässä 2 oivaa esimerkkiä, että olen kiitollinen meidän päättäjille siihen, että heillä oli rohkeutta tehdä päätös, eikä jäädä sitä pyörittämään paikoilleen, vaan nimenomaan eteenpäin ja katsoa sinne ylös ja katsoa tulevaisuuteen, että mihin tämä maailma muuttuu. Morjesta vaan kaikille. Mun nimi tosiaan Eero Vainio, mä oon Raision kaupunginjohtaja. Tervehdys vaan sinne kaikille linjojen päähän. Ja tää on aina tälleen suorassa lähetyksessä, niin tää on yllättävän jännittävää, vaikka paljon on esiintynyt. Tosiaan tässä mä kerron vähän näistä valonpilkahduksista ja Raision, siitä kaikesta, mitä Raisiossa on tehty aika tiiviissä muodossa, mutta ensin on palattava vähän tuonne lähtötilanteeseen keskelle koronaa. Aloitin marraskuussa 2020 Raisiossa ja silloin kaupungintalolla, niin tuntuu, että ainoat juttukaverit siinä välillä oli ne kaupungintalo limoviikonat siinä ja paljon muutosta Raisioon haluttiin. Raisiolla oli silloin etenkin siellä Varsinais-Suomessa maine risteyksenä. Suomen suurin risteys, jolla on kaupunkioikeudet, oli se, miten Raisiossa paljon puhuttiin, jota ehkä raisiolaiset häpesi ja sitten Raision ulkopuolella asuvat taas sitten nauro tälle vitsille ja aika pitkään siellä elänyt.
Ja Raisiota ehkä silloin väritti tietynlainen alisuoriutuminen niin kuin ehkä yritysystävällisyydessä, väestökehityksessä, päätöksenteossa myös niin kuin jonkun verran ristiriitaa. Ja sinne haettiin sitten uutta kaupunginjohtajaa ja haluttiin muutosta. Ensiksi tilattiin, että pitäisi organisaatio-uudistusta tehdä ja sillä matkalla ollaan. Raision kuitenkin ainekset oli aivan loistavat, eli tosiaan jos ajatellaan sitä, että jotain paikkaa sanotaan suurimmaksi risteykseksi, niin eikö se samalla silloin ole sitten niin kuin suurin solmukohta, mistä puhutaan. Raisiossa on merta, yrityksiä, väyliä. Raisio oli silloinkin kaupan keskus, eli ainekset tosi hyvät. Ja silloin sitten itse lähdin sitä miettimään ja porukalla lähdettiin miettimään siinä päättäjien kanssa, että mitä pitäisi tehdä. Ja siinähän on, jos mietitään strategiaa, organisaatiota, ihmisiä, niin kaikkiin näihin kolmeen voi vaikuttaa. Mutta että mikä lopulta on se kaikista tärkein, niin kyllähän se on se voittavan kulttuurin rakentaminen. Ja se kulttuuri taas ei synny millään yksittäisellä päätöksellä, mutta tosiaan sillä strategialla, organisaatiolla, oikeiden ihmisten laittamisella oikeille paikoille, oikeisiin tehtäviin, niin täällä kaikella pystyy vaikuttamaan. Ja tavoitteeksi asetettiin sitä iloa, luovuutta, rohkeutta, jalkautuvaa johtamista, sen päätöksenteon vuoropuhelun parantamista. Ja nyt kyllä Raisiossa ollaan siinä tilanteessa, että meillä on aivan loistava tiimi yhteistyöpäättäjien, johtavien viranhaltijoiden kanssa. On erittäin hyvää ja meillä on erittäin loistavaa työtä tekevä virkakunta Raisiossa. Tosi kiva olla täällä ja nyt mä käyn aika tiiviisti läpi joitain niistä asioista, mitä tässä tämmöisen viimeisen 5-6 vuoden aikana on saatu Raisiossa rakennettua, kaikista niistä hienoista aineksista, mitä meiltä löytyy. Raisio tänään kun katsotaan, niin 26 000 asukasta, tuommoista 1-2% kasvu ollut tässä kaikki nämä vuodet. Raision pinta-ala on pieni, ollaan tuommoinen 7x7 kilometriä pinta-alaltaan. Asukastiheys on tuo suurten kaupunkien luokassa. Meillä on yli 2000 yritystä, seudullisesti toisen asteen koulutusta, Mylly, Suomen hyvämaineisin kauppakeskus, 6 miljoonaa kävijää. Tänä päivänä Mylly mainostaa itseään maailman ihmeellisimpänä raisiolaisena kauppakeskuksena. Siinä missä aikanaan Myllyä kiellettiin kertomasta, että se on Raisiossa. Tänä päivänä Mylly esimerkiksi on yksi suurimpia Raision mainostajia. Sitten meillä on tietysti Raisio Oyj, eli syötte siellä kaikki varmasti eloveenapastaa ja eloveenaa ja torinopastaa ja kaikkea muuta vastaavaa ja myöskin teidän florat ja muut tulee Raisiosta. Löytyy Hiiapi, löytyy yksi Suomen käytettympiä uimahalleja Ulpukka ja myöskin tänä päivänä Raisio tunnetaan merestä eli Playa del Raisio ja yritysinvestointeja tapahtuu vahvasti. Esimerkiksi ABB tällä hetkellä on ketannut 15 000 kerrosneliö toimipisteen, mihin keskittävät sitten toimintoja Suomesta laajemmin. Raisiossa on noin 1000 työntekijää, 14% monikielisiä raisiolaisia, Suomen suurimpia pienvenesatamia ja myöskin Suomen toiseksi suurin alppiruusupuisto. Ja väestönkehitys on ollut erityisen vahvaa nyt tässä viime vuodet. Kuten äsken mainitsin, niin strategia on tärkeä asia, eli jollain kunnilla on monikymmensivuisia strategioita. Raisiolla on ainoastaan tämä yksi sivu. Kaikki löytyy siis tältä dialta. Ja kun se on yhdellä dialla, niin se tarkoittaa, että toimiva johto voi muistaa, poliitikot voi muistaa, meidän työntekijät, kaupunkilaisetkin voi muistaa näitä asioita. Meidän missiona on se, että rakennetaan rohkeasti kestävää tulevaisuutta, hyvää elämää. Ja meidän arvoissa myös rohkeus, yhteisöllisyys, avoimuus siellä korostuu. Tavoitellaan henkilöjunaliikenteen käynnistymistä siten, että jatkossa kaikki Turkuun tulevat junat tulisi Raisioon, jne. Tässä strategian pohjalta esimerkiksi tavoite siitä, että mahdollistetaan jokaiselle lapselle ja nuorelle harrastaminen, niin tarkoittaa, että meillä on huima määrä maksuttomia harrastusmahdollisuuksia siellä koulupäivän ohessa. JNE. Eli tämä on yksi keskeinen asia. Toinen keskeinen asia tosiaan on se päätöksentekokyky ja se poliittinen kulttuuri, että miten näihin strategisiin tavoitteisiin päästään. Ja niihin ei päästä ilman sitä, että se päätöksentekokulttuuri on kunnossa. Siitä lähtee se kyky tehdä. Eli pitää olla riittävä määrä. Itse uskon siihen, että pitää olla ensin vuorovaikutusta, jotta voi olla luottamusta. Ja kun on luottamusta, voi olla päätöksentekokykyä. Kun on päätöksentekokykyä, niin sitten voidaan saavuttaa hienoja asioita. Ja Raisiossa niin on ollut hienoa se, että meidän luottamushenkilöiden ja viranhaltijoiden välillä, niin ihan me mitataan tätä, niin yhteistyö sujuu erinomaisesti.
Raisiossa investoidaan vahvasti kouluverkkoon, rakennetaan uusia kouluja tässä yli 100 miljoonalla eurolla. Tiedonpuisto ja Myllypellon yhtenäiskoulut, Raisionlahden alakoulu, Kuloisten niityn päiväkoti. Eli kun kaupunki kasvaa, niin investoidaan myöskin tiloihin. Meillä ei sisäilmaongelmien takia ole ketään parakeissa, vaan pyritään ennakoivasti tekemään remontit ja rakentamaan uutta. Eli tässä huidaan aika lailla niin kuin vastavirtaan siihen nähden, mitä monessa muussa paikassa. Raisiossa lähtee myös käyntiin keskustan metamorfoosi, eli meillä on tämmöinen 220 000 kerrosneliötä aletaan rakentaa Raision keskustaan. Suomen suurin, monimutkaisin ja kallein tieremontti on lähdössä liikkeelle, ja tämä on myös kuuluisimmassa arkkitehtuurijurkkailussa ArcDailyssä listattu siellä, ja tämä on poikinut sitten sen, että sieltä Saudi-Arabiaan myytiin sitten meille sitten sieltä sheikit soittelee sitten ja esittää erilaisia rahoitusehdotuksia. Raisio myöskin ei ollut aikanaan tunnettu merenrannasta niinkään, mutta tänä päivänä ollaan sen ohelle, että ollaan Suomen suurin risteys, niin ollaan myöskin merenrantakaupunki ja Playa del Raisio, ja tässä meillä on myös sitten pilkettä silmäkulmassa. Tässä on havainne siitä, mitä tulevaisuudessa olisi. Nytkin meillä tosiaan se yli 800 venettä tuolla on, ja kesäisin on tosiaan uimaranta, perustettiin 4 vuotta sitten, ja erittäin suosittu paikka, jossa ensi kesänä nyt 4. kertaa peräkkäin sitten järjestetään festarit. Sijaintina aivan eeppinen, Suomen suurimmat ja kalleimmat vientituotteet tehdään tuossa vastapuolella Turussa. Jos vähän katsotaan niin kuin tiivistettynä, mitä tässä on nyt sitten saatu aikaan, niin nyt näissä erilaisissa rankingeissa, mitä ihan kunnilta kysymättä tehdään, niin tässä on nyt osa näistä, missä tämä Raisio on palkittu. Ollaan Varsinais-Suomen aktiivisin työpaikka, 3 parhaan joukossa Suomen aktiivisimmissa työpaikoissa. Ollaan VSP mukaan Suomen toiseksi elinvoimaisin kunta. Saatiin Investin palkinto Kauppakamarilta. Ollaan Suomen 5. elinvoimaisin kaupunki sitten tuossa myöskin sitten VSPn tutkimuksissa, ja Suomen saavutettavin kaupunki viher- ja virkistysalueissa, 6. yritysystävällisin koko maassa, Varsinais-Suomen toiseksi yritysystävällisin, ja hyvät arviot tästä valtuusto- ja hallitustyöskentelystä. Ja myöskin meillä joka vuosi on parantunut se vastaus siihen kysymykseen, että suosittelisitko työnantajaa ystävällisin. Eli paljon hyviä asioita tapahtuu meillä. Ja näiden ohella lisääkin, ja tuntuu, että on saavutettu semmoinen niin kuin positiivisen kehittämisen kierre, eli nämä poikii sitten aina lisää uutta ja tuo semmoisia mielenkiintoisia kumppaneita. Ja myöskin ennen kaikkea niin ehkä se paras palaute on se, kun tulee tyytyväisiä kaupunkilaisia, jotka iloitsee siitä, että ovat vaikkapa saaneet se uimarannan, ja siitä, että se Raisio pärjää nykyään hyvin. Nykyään voi olla ylpeä siitä, että on raisiolainen, ja se on ehkä hienoimpia saavutuksia tässä. Sitten pieni menovinkki tässä, kun minuutti jäljellä, niin Alppiruusupuisto. Tosiaan niin tuossa touko-kesäkuussa alkaa Alppiruusut kukoistaan. Luonnossa näyttää vielä paljon komeammalta kuin tässä kuvassa, mutta siellä, ketä tätä katsottekin, niin tulkaa ihmeessä tuossa sitten touko-kesäkuun vaihteessa sitten käymään Raisiossa ja Turun seudun muissa kohteissa. Se on tosiaan aivan todella upea kohde löytyy siitä Raision keskustasta, niin pistäkää toikin korvan taakse. Mutta tässä nyt vähän tällaista niin kuin Raisio ei oikeastaan mainostavaa faktaa siitä, mitä on tehty ja mitä saavutettu. Ja ehkä lopuksi sanoisin vielä sen, että mitenkään täydellistähän meillä se toiminta ei ole, mutta kun on päästy kulttuuriin, jossa niin kun, myöskin ihmiset saa oppia, että jos ei onnistuta, niin opitaan, niin löydetään sitä enemmän sitten myöskin niitä kehittämiskohteita, missä voitaisiin edelleenkin tehdä ne asiat sitten sillä tavalla niin kuin liitte betre asenteella. Mutta tässä mun esitys, ja pistäkää sinne chattiin kysymyksiä ja haastoja, ja saa muutenkin olla sitten yhteyksissä Raisioon tai tulla sitten vaikka vierailulle tai esittää ideoita, että miten voitaisiin asioita tehdä vielä paremmin. Kiitos. No niin, me ollaan siirrytty sohville. Me ollaan nyt saatu kuulla mahtavat alustukset tulevaisuudesta ja 2 konkreettista esimerkkiä kaupunkikuntakentältä. Niissä on uskallettu tehdä asioita ehkä vähän toisella tavalla. Mutta meillä on liittynyt nyt Jussi joukkoon mukaan, niin kerro Jussi,
kuka olet ja mitä teet? Kiitos Kimmo. Jussi Salinen FCG:ltä kuntatalouden konsultointia teen työkseni. Jenni tuossa lämpössä kuvasi, että sinä olet Jussi niitä pahan ilman lintuja, jotka tulevat latistamaan näitä hyviä ideoita, mutta ehkä toivottavasti se pikemminkin tuo semmoista tiettyä realismia siitä, että mihin kuntatalous on menossa, minkälaisia mahdollisuuksia on investoida, minkälaisia mahdollisuuksia on tuottaa palveluita tulevaisuudessa. Tällaisia asioita työssäni käsittelen. Hyvä, eli meillä on otettu nyt realisti tänne mukaan joukkoon ja se on mahtavaa. Aloitetaan vähän isommasta kuvasta. Jenni, sä puhuit ennakoinnista tosi paljon, mutta mua kiinnostaa ja mä tiedän, että yleisöäkin kiinnostaa, että miten voidaan niin kuin ennakoida eikä vain reagoida, kun se paine on niin kuin kunnassa päällä. Niin onko sulla jotain hyviä esimerkkejä tästä? No tässä itse asiassa kuultiinkin hyviä esimerkkejä. Kyllä mä itse sanon, että kun meillä on kerran valtuustojen pakko se strategia tehdä ja se on itse asiassa hyvä asia, että se on pakko tehdä, niin se on se tavallaan kokonaisvaltainen tila, jossa pitäisi pystyä siihen tulevaisuusajatteluun. Vähintään semmoiseen niin kuin köyhän miehen skenaario-duuniin, jossa käytäisiin läpi se, että mitä jos kaikki menee täydellisesti, jos me saavutetaan kaikki se, mitä me halutaan tehdä. Mitä sitten, jos tämä menee business as usual, ja sitten, että mitä jos kaikki menee vihkoon. Ja sitten tavallaan ajatellaan taaksepäin siitä, että minkälaisia valintoja tehtiin, jotka mahdollisti sen hyvän kehityksen, mitä tehtiin tai jätettiin tekemättä, että oltiin sillä normiuralla, ja sitten toisaalta mitä valintoja tehtiin tai jätettiin tekemättä, että kaikki meni pieleen. Musta Johanna puhuu hirveän hyvin siitä, että investointien yhteydessä, ja mä aina pilkkaan Jussia, mutta oikeasti Jussi on tosi viisas, ja me tarvitaan tätä realistista toiveikkuutta, mutta tavallaan, että se ei saa lannistaa se, että Johanna puhuu siitä, että paitsi, että pitää ymmärtää se, että päätetään tehdä investointi, niin sitten täytyy myös pystyä kuvittelemaan, että mistä siihen saadaan sitä tulorahoitusta. Mutta toinen asia on se, mikä myös tuli esille ja minkä mä tiedän itse asiassa myös Raision kokemuksesta on se, että aikaa sille keskustelulle ennen kuin niitä päätöksiä viedään kauhean pitkälle, jolloin pystytään tunnistamaan niitä vaihtoehtoja, jotka on poliittisesti mahdollisia ja tavallaan tunnistaa niitä rajoja, ettei turhaan valmistella jotain asiaa hirveän pitkälle ja sitten kalkkiviivoilla lyödä siihen. Eli konkreettisesti tilaa sille yhdessä ajattelulle ja vaihtoehtojen tunnistamiselle. Johanna, Jenni jo viskas vähän niin kuin niitä sinunkin ajatuksia, niin onko sulla jotain täydennyksiä, mitä te Hyvinkäällä olette tämän asian? No oikeasti hirveän helppo allekirjoittaa just nämä ohjeet. Nämä on musta ehkä 2 päällimmäistä ohjetta, että niin kuin kaupunginjohtajan tehtävä on johtaa taloutta. Vaikka se talousjohtaja siellä, mullakin on porilainen, niin voitte kuvitella, että minkälainen on porilainen talousjohtaja. Apua. Joo, meillä on sopimus siitä, että hän on ikävä ja mä saan paistatella auringon alla. Se on tosi hyvä sopimus. Markus Peivolle terveisiä. Mutta sitten tuo keskustelu, että jos ei tiedä, jos ei ymmärrä, niin ei voi päättää. Mun mielestä päättäjä ei voi päättää, jos ei ymmärrä eikä ole tietoinen. Ja sitten tietysti se, että viranhaltijan tehtävä on niin kuin ammentaa sitä tietoa. Mutta jos et sä tiedä, kun vasta valtuuston salissa, että mitä ne halusivat tietää, niin eihän siinä ole vaihtoehto kuin palauttaa se. Ja minusta se on sitten niin kuin huonoa valmistelua ja siinä on niin kuin kaupunginjohtajalla iso rooli, että sä niin kuin sen oman joukkueessa kanssa teet ja sparraat sitä porukkaa keskustelemaan. Ja mitä enemmän keskustelette, sitä enemmän te opitte tuntea toisiamme, jolloin ne rimat tulee matalaksi. Mutta siinä on ehkä semmoinen, että ei pidä kuitenkaan antaa sitä, niin kuin viranhaltijan tehtävä on tehdä ne esitykset. Että se vastuu kuitenkin on siellä, se faktapohjainen, ja poliitikko voi tehdä sitten poliittisen päätöksen. Ja tämä on niin kuin sitten se, että se täytyy sitten niin kuin hyväksyä, että joku voi joskus mennä poliittiseen päätökseenkin, vaikka se olisi niin kuin faktojen perusteella viranhaltijalta joku toinen. Hei, onko teidän mielestä siis ennakointi niin kuin lisääntynyt niin kuin kuluneina vuosina? Teillä on kuitenkin, Eerolakin on, jo voisi sanoa, että Raisiossa on 6 vuotta ja Pettuvedellä on pitkä siivu ja sitä ennen olet Lahdessa toiminut taas sitten luottamushenkilöpuolella. Niin näetkö, että tämä ennakointi olisi kehittynyt näinä vuosina? Tämä ei, yleiselle tiedoksi tämä ei ollut kysymys, mitä piti kysyä. Tässä kysyn. No varmaan se niin kuin on ja ei. Et tietysti tämä maailman murros, kaikki nämä sodat ja koronat ja muut niin kuin asettaa niin kuin, tavallaan niin paljon muutosta. Ja onhan tavallaan sote-uudistus itsessään oli tietynlainen kriisi ja tämä TE-uudistus itsessään tietynlainen kriisi. Ja kaikki ne vuodet, vaikka sote-uudistusta valmisteltiin, niin se oli pois siitä niin kuin kehittämisestä ja ennakoinnista. Eli tietyllä tavalla näen, että kansallisen politiikan niin kuin
on fokusoitunut liikaa niin kuin hallinnollisten rakenteiden uudistamiseen sen sijaan, että se olisi jätetty hallintojohtajille tai hallintoihmisille, ja tämä on ehkä vienyt vähän niin kuin kaistaa tästä, että mikä ylipäätään se organisaation niin kuin rooli. Mutta sitten kun tähän itse kysymykseen mennään, niin meillä esimerkiksi Raisiossa niin pyritään tekemään, että me tehdään tämmöisiä 10-vuotisia niin kuin talouden painelaskelmia, ja meillä on siinä esimerkiksi just Jussi ollut tässä jeesaamassa, että haetaan myös niin kuin ulkopuolista niin kuin osaamista, apua näihin, ja käydään sitä laskentaa, että kun me investoidaan rankasti niihin kouluihin, niin mitä se tarkoittaa vaikka erilaisilla korkotasoilla, ja mitä se tarkoittaa erilaisella väestön kehityksellä, ja sitten päästään siihen, että minkälaista vaikka väestön kehitystä, väestömäärän kasvua pitäisi tavoitella, josta tullaan siihen, että no millä aikataululla meidän pitää saada alueita kaavoitettua ja Kyllä. ja näin poispäin. Et sanotaan toivoisin, että se niin kuin kehittyy, mutta monissa pienissä kunnissa niin kyllä se varmaan sitten on aika lailla muutamien ajattelijoiden ajatusten käsissä, ja ihan tämmöistä vaikka tulevaisuuden tutkimusta tai muuta ennakointikoulutusta ei varsinaisesti niin kuin ole meillä Suomessa ihan hirveästi tarjolla. Kyllä, eli varaa on vielä kehittyä. Varaa on tässäkin. aika paljonkin kehittää. No hei, mennään näihin esimerkkiä ja ideoihin, mitä te Johanna ja Eero puhuitte. Niin Eero, kaikki tietenkään, mitkä toimii Raisiossa tai mitkä toimii Hyvinkäällä, ei välttämättä toimi niin kuin joka kunnassa. Mutta niin mitä sä ajattelet omien kokemuksen pohjalta, että mikä voisi olla semmoista, mikä toimisi muualla, mikä olisi niin kuin kopioitavissa? No ainakin se varmasti aina toimisi, että tavallaan poliitikot haluaisivat tutustua virkamiehiin, virkamiehet poliitikkoihin, olisi sitä ennakkokeskustelua, luottamusta, sen yhteisen arvopohjan hakemista ja ymmärrystä sille, että mitä ne toiset pelkää, mitä ne toiset toivoo. Ja sitten sitä kautta semmoista keskinäistä niin kuin kunnioitusta, mistä syntyisi sitten semmoinen taito niin kuin keskustella ja voidaan olla myös keskustelussa niin kuin erimielisiä. Ja tähän liittyy sitten kaikki valtuustoinfot, valtuustoseminaarit, vaikka mulla, että hallituksen puheenjohtajan kanssa vantuvanit, hallituksen niin kuin puheenjohtajapalaverit, kaikki tämmöinen sen niin kuin päätöksentekoprosessin niin kuin semmoinen ennakoiva niin kuin fasilitointi ja strategisten prosessien niin kuin huolellinen suunnittelu niin kuin pitkälle etukäteen, että tätä pystyisi niin kuin kuka tahansa niin kuin tekemään. Että siinä on yksi semmoinen käytäntö. Mutta sitten loppupeleissä, kun mennään tähän, että millä vaikka Raisiossa on saatu näitä asioita aikaan, niin kyllä siinä jotain ripaus on semmoista taikapölyä, että päästään semmoiseen kulttuuriin, missä niin kuin on sitten se niin kuin virkakunnan, niin kuin viranhaltijoiden ja poliitikkojen työjako kunnos, että poliitikot myös niin kuin luottaa meihin viranhaltijoihin, että me saadaan tehdä sitä työtä. Siinä ei kaupunginjohtajana, mun ei tarvitse pelätä, että jos mä nyt sanon tässä haastattelussa jotain, että tavallaan lähdetäänkö mua niin kuin antaa mulle kenkää ja niin poispäin. Eli saadaan se niin kuin luottamus rakennettua sinne organisaatioon, että ihmiset saa, niin kuin, vaikka joku ei onnistu, niin sit siitä opitaan. Kyllä. Ja kun se kulttuuri on tämmöinen, niin uskalletaan niin kuin poliitikoillekin kertoa, että hei, tämä ei mennyt nyt putkeen, ja sitten siitä opitaan. Että aika monissa kunnissa se kulttuuri on sellainen, että siellä ei niin kuin välttämättä, ei voi niin kuin kertoa avoimesti, jos ei ole niin kuin onnistunut jossain. Ja se johtaa sitten semmoiseen niin kuin tavallaan keskustelemattomuuden kulttuuriin. Luottamusta ja tulevaisuuden uskoa. Jenni, sulla... No siis sen verran, että Eero tuossa hirveän hyvin jo avaskin niitä, mutta me tutkittiin niitä kuntajohtamisen kriisejä tuossa muutama vuosi sitten, yli 10 semmoista keissiä katsottiin läpi, missä oli sitten kriisiytynyt tavalla tai toisella se kunnan päätöksenteko ja varsinkin tulevaisuusnäkemys, niin siellähän oli neljä asiaa. Toimivat rakenteet ja roolit, eli siellä on sekä politiikka toimii keskenään hyvin rakenteistettuna, että sitten siellä on viranhaltijoiden ja luottamushenkilöiden välillä hyvää niin kuin sellaista rakenteellista, että tasaisin väliajoin tavataan. Ja roolit, kunnioitus, minkä Eero toit, kunnioitus niitä rooleja kohtaan. No sitten toinen on yllättäen tämmöinen konsensushakuinen politiikka. Ei ole kyse siitä, että ollaan samaa mieltä, eikä poliittisilla puolueilla saisi olla näkemyksiä, mutta että siellä on se tavallaan tavoite, että yritetään löytää tästä joku konsensus, niin sillä on iso merkitys, se suojaa kriiseiltä. Sitten kolmas on tämmöinen analyyttinen johtamisympäristön muutosten tarkastelu, jota vaikka tukee tämmöiset talouden painelaskelmat, että kun jotkut haluaa investoida rankasti, toiset on ehkä siellä varovaisuuden piirissä, niin laitetaankin ne riviin. Ja mä muistan sen seminaarin, missä tehtiin Raisiossa näitä, niin kyllä siellä osa ihmisistä muutti ajatteluaan sen niin kuin tavallaan analyyttisyyden kautta. Jos jotain tapahtuu, niin ei heti ensimmäisenä etsitä syyllistä sieltä niin kuin kulmahuoneesta tai jostain muualta, vaan tarkastellaan analyyttisesti, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten viimeinen on laadukas vuorovaikutus. Että tässä meillä on varmaan 2
esimerkillistä kuntajohtajaa siinä mielessä, että te olette loistavia vuorovaikuttajia varmaan osittain ihan niin kuin synnynnäisesti, mutta että jaksatte aina panostaa siihen, että se vuorovaikutus on, niin kyllä näillä saadaan sitä sellaista niin kuin tulevaisuuteen kaatumista niin kuin hyvällä tavalla aikaiseksi. Tuo on kiva. Ja ehkä pitää todeta, että ei se omakaan vuorovaikutus aina niin kuin täydellistä ole. Eihän se ole, ei se ole täydellistä. Sitä huonommaksi tässä huomaa niin kuin tulevansa, mitä vanhemmaksi niin kuin kasvaa, että tavallaan siinäkin. Mutta tämäkin on sellainen, että miten me johtajinakin niin kuin voidaanko me kasvaa ja niin kuin oppia sitten. Ihan varmasti voi. Mennään tähän vuorovaikutukseen. Meillä tuli siis etukäteen kysymyksiä osallistamisesta niin kuin laajastikin. Mennään sen vuorovaikutuksen kautta siis, ja mennään niin kuin kuntalaisten niin kuin tähän vuorovaikutukseen ja keskusteluun ja osallistamiseen. Ja jos otetaan niin kuin talouden tasapainottaminen tämmöinen asia, minkä osalta niin kuin poikkeuksetta lähes jokainen organisaatio on tällä hetkellä niin kuin miettinyt, niin miten kuntalaisia tähän voisi ottaa niin kuin mukaan? Onko, Jussi, jotain semmoisia hyviä vinkkejä? No oikeastaan tuossa Johanna totesi aiemmin, että päättäjä ei voi päättää, jollei myöskään ymmärrä sitä asiaa samalla tavalla mun mielestä sekä siinä, mitä on tutkittu, mutta myöskin niistä oikeastaan niin kuin menestyneistä sopeutusprosesseista, sellaisista, joissa aidosti on päästy joihinkin lopputuloksiin, niin että kyllä mun mielestä yhdistää se, että siellä on kuntalaisille viestitty hyvin selvästi se, että mikä tämä meidän kunnan tilanne on, mitkä ne meidän mahdollisuudet on. Sitä on visualisoitu, sitä on keskusteltu sekä heidän kanssa, joihin vaikka jotkut sopeutuspäätökset, joista nyt tyypillisesti ehkä koululakkautukset, joihin se koskee, mutta myös niiden kanssa, joiden esimerkiksi niin kuin palveluihin ei ole esitetty muutoksia. Myös heidän kanssa käydään sitä keskustelua. Ja tällaiset asiat mun mielestä nousee esille sellaisissa sopeutusprosesseissa, jotka nyt on viime vuosien aikana niin kuin erityisen hyvin mielestäni onnistuneet. Joo. Ja kun se muutos on sitä arkipäivää teidänkin johtamissa kaupungeissa, niin miten henkilöstö, miten semmoista säännöllistä, Johanna, vuorovaikutusta ja mukaan ottamista ja miten teillä otetaan? Joo, kiitos kysymyksestä, koska oikeasti se henkilöstö on avainasemassa myös siinä, ei pelkästään kaupunginjohtaja ja johtoryhmä, toimialajohtajat, että esihenkilöt on isossa roolissa ja he johtaa tavallaan sitä porukkaa. Jos mä ajattelen Hyvinkään 1600 työntekijää, kaikkien pitäisi kertoa sitä samaa tarinaa. Ja sen takia mä just jotenkin ajattelen, että strategian yksinkertaisuus ja meillä on esimerkiksi sellaiset pelisäännöt sieltä, että miten pelataan, ollaan hyvä joukkuekaveri ja puhutaan. Mutta se, että miten sä otat sen porukan mukaan, että mä otan nyt esimerkkinä, meillä on palveluverkko menossa. Hyvinkäällä ei keskustella yksittäisestä kyläkoulusta, vaan meillä keskustellaan seuraavan 10 vuoden aikana 1000 oppilasta vähemmän syntyvyyden näkökulmasta. 1000 oppilasta lähinnä. Se tarkoittaa 2 isoa koulua. Ja nyt ollaan oikeasti ison äärellä. Ei olla pienen koulun äärellä, vaan ison äärellä. Ja se tarkoittaa henkilöstöllekin esimerkiksi aika iso juttu. Ei ole vain 2 opettajasta kysymys, joka on iso asia kyläkoulu niidenkin näkökulmasta, vaan aika monesta opettajasta kysymys ja avustajasta, jotka on siellä koulussa. Ja on keittiö ja on siivousta. Ja, että on iso massa. Niin se, että sä viet asioita niin, että heillä on mahdollisuus myös kuulla se. Ja mikä on se järjestys? Mulla on aina ollut tosi tarkkaa siitä, että on se sitten talouden tasapainottamista, tai on se sitten tämmöisiä rakenteellisia uudistuksia, niin sä mietit, että mikä on oikein, että ei heitellä vaan asioita. Täällä on valmistelussa nyt tällaisia juttuja, vaan että miten se menee. Työlainsäädännön tunteminen on yksi itselläni tosi tärkeä asia, että mä tiedän YT-menettelyt, että miten ne kulkee. Mä pystyn vetämään YT, että kaupunginjohtajana se antaa sitä luottamusta. Ja niitä on tässä joka vuosi tullut tehtyä. Niin mikä se prosessi, että se lähtee, että se henkilökunta kuulee eka. Sen jälkeen kuulee päättäjät. Ja sen jälkeen kuulee sitten kuntalaiset. Eikä niin, että heitetään ilmoille ja sitten on kaikki sekaisin ja sitten se lähtee se tilanne, vaan nimenomaan, että ketkä on vastuussa ja missä järjestyksessä ja se kuulluksi tulemisen tunne. Ja tietysti se, että tämmöisissä säästöihin liittyvissä haasteissa tai palvelurakenteeseen liittyvissä haasteissa, niin kyllä mä sanon, että kaupunginjohtaja pitää itsensä laittaa likoa. Jos sä menet seinän taakse ja olet aina kun aurinko paistaa, niin silloin estraadilla. Niin silloin sulla ei ole luottamusta. Ja tämä on koskee sekä poliittisen päätöksentekoon, mutta erityisesti henkilökuntaa. Että tavallaan sun pitää olla se henkilökunnan jotenkin se, jonka varaan ne voi tukeutua. Se on iso rooli,
Mutta sitten totta kai siinä on, niin kuin, se menee esihenkilöiden kautta, mutta se, että viesti oikea-aikaisesti ja oikeille ihmisille ja oikeassa järjestyksessä. Tähän mä niin kuin vaan tunnun. On se sitten päättäjä tai on se sitten kuntalainen tai on se henkilökunta. Kaikki koskee samat. Hyvä. No miten luottamushenkilöt eroavat? Valtuustotyöskentely itsearvioinnissa valtuutetut arvioi äärimmäisen hyvin toimivan viranhaltijoiden ja luottamushenkilöidenkin suhteen. Mutta miten te osallistatte muutoksessa nyt sitten teidän luottamushenkilöitä? No kyllähän se on niin kuin erilaiset nämä valtuustoseminaarit, infot, mitä nyt ei ihan tavaton määrää meilläkään nyt nykyään niin kuin pidetään, mutta että näiden kautta pystytään kertomaan. Sitten käydään esimerkiksi talousarvioyhteydessä näitä niin kuin 10-vuotisia niin kuin painelaskelmia, suunnitelmia läpi. Meillä esimerkiksi tuo meidän strategia, Raision kaupunkistrategia nyt syksyllä oli ilmeisesti Suomessa niin kuin ensimmäisenä hyväksytty strategia. Ja se oli meillä tosi osallistava prosessi ja se lähti jo edellisen valtuuston kautta. Ja siinäkin oli ne valtuutetut sitten mukana, jolloin he ymmärtää uudetkin valtuutetut, että kun me päätetään tästä strategiaa, niin se strategia oikeasti johtaa niiden vuotuisten talousarvioiden tekemistä, jolloin se tuo niin kuin tiettyä rauhaa myös sitten niihin talousarvioprosesseihin. Et itse niin kuin näen sen vuorovaikutteisen strategiaprosessin niin kuin aika suurena, tuo paljon niin kuin voimaa ja rauhaa ja näkemyksellisyyttä. Sitten esimerkiksi kaupunginhallituksessa niin meillä on tällaiset kaupunginhallituksen niin kuin ajankohtaiset, missä kerrotaan niin kuin etupeltoon niitä asioita, mitä tulee. Niihin menee yleensä meillä enemmän aikaa kuin niihin itse päätösasioihin. Mutta silloin niin niitä yllätyksiä ei tule poliitikoille. Niitä tulee hyvin harvoin. Ja sitten sitä kautta, kun he tietää, että heitä ei niin kuin poliitikkoja ei kaupunginhallitusta ei yllätetä, niin myöskin sitten niin kuin virkakunnalla on niin kuin myöskin työrauha niin kuin tehdä. Et siinä on semmoinen molemminpuolinen niin kuin rauha, mutta totta kai se on sitten aina vaatii sen pohtimista, että mikä asia on semmoinen, että vaatisi niin kuin poliittista päätöksentekoa, kun tosi paljon tapahtuu. Kyllä. Johanna. Joo, siis allekirjoitan Eeron ajatusta, mutta mulla on erilainen ajatus taas Hyvinkään näkökulmasta, että mihin kuuluu tulla strategia, mihin kohtaan. Niin meillä mennään aina valtuustokauden yli 1 vuosi, jotta ei tule sellaista, että kaikki voi, niin kuin, tavallaan sulla ei ole käsitystä, mistä sä tulet, että miksi tämä maa makaa niin kuin tällä tavalla se kaupunki. Niin meillä esimerkiksi niin kuin vanha strategia on nyt tämän vuoden loppuun ja viime kesänä vaihtui valtuusto, jolloin he lähti, niin kun elokuusta lähdetään, niin me ollaan jo helmikuusta, mä oon valmistellut 26 vuoden niin kuin talousarviota. Niin se, että heillä on niin kuin strateginen pohja jo, mihin me ollaan valmisteltu, niin he tekee sillä niin kuin tavallaan ne hyväksynnät, nehän ei ollut valmistelussa mukana, vaan edellinen valtuusto on valmistellut valtuuston mukaista strategiaa. Ja nyt me sitten lähdettiin tekemään, jolloin meillä päätettiin 9.3. nyt valtuustostrategia ensi vuodesta eteenpäin, jolloin se taas menee niin kuin jolloin ne on saanut sen historian, mikä heille on annettu, se on keskustelu perehdytyksessä, talousarvion valmistelussa, ja nyt he tietää, mihin ne lähtee ensi vuoden strategiaa tekemään, koska talousarvion valmistelun mä aloitan helmikuussa ensi vuodelle. Niin mulla on niin kuin pikkasen erinäköinen kulma niin kuin siihen, että millä tavalla niin kuin valtuustokauden yli pitäisi juuri mennä, ettei se poukkoile. Tämä on mulle niin kuin jotenkin, että se jatkumo tapahtuu sieltä, että koska me nähdään jo Suomessa, että mitä tapahtuu, kun hallitus vaihtuu. Tuo kiva kotit on, mä annan Jennille ihan kohta, mutta kiva kotit on, koska mä oon havainnut myös sen, että on 2 tämmöistä aika arkkityyppistä filosofista ajattelua tästä strategiassa. Mutta tuossa Johanna, teidän mallissa varmaan se vaatii sen, että silloin kun valtuustokausi vaihtuu, niin on semmoista epämuodollista ryhmäytymistä. Perehdytys on tosi tärkeä. Ja siihen käytetään aikaa, Kyllä. koska tavallaan tuossa ehkä Raision mallissa niin kun se tulee siinä strategian teon yhteydessä tulee niitä keskusteluja, mutta Jenni, sulla oli osittain varmaan just sitä, mitä sanoitkin, että tässä on hyvät esimerkit 2 eri tyylistä aloittaa valtuustostrategiatyö, että mä tietty näin sen Raision strategiaprosessin ja ehkä siinä niin kuin se, että te pystyitte siihen, niin siellä on niin kuin aika hyvä, oli tietenkin tosi hyvä pohja, oli niitä tyyppejä, jotka kannattelee sitä niin kuin ajattelua siitä ja varmaan sitten se edellinen valtuustostrategia oli sen verran niin kuin vähän mullistavammin erilainen, jolloin nyt ikään kuin jatketaan sitä, mutta se mikä näkyi siinä hirveän konkreettisesti oli se, että se sykli sieltä pitkästä tähtäimestä talousarviotavoitteisiin tuli kyllä kerta kaikkiaan selville nyt niin kuin sille valtuustolle, että siellä koko ajan oltiin niin kuin vähän semmoinen
hyvällä tavalla vähän kiireinen, että päästään sitten lyömään kiinni ne talousarviotavoitteet. Mutta että tässä on juuri se, että se pitää tunnistaa se oma toimintaympäristö ja kunta ja toimintatapa, että mitään niin kuin yhtä reseptiä ei ole erilaisiin Kyllä. toimintaympäristöihin. Ja sitten se tavallaan, että käytetäänkö se perehdytykseen vai siihen uuteen strategiaan, niin se on sitten aivan niin kuin itsehallinnon piiriin kuuluva asia. Hei, mennään rohkeuteen. Meillä on rohkeudesta ollaan puhuttu ja koko webinaarin nimikin on rohkeus ja meillä on tullut kysymyksiä paljon. Mun semmoinen oma motto on, että rakasta virheitä, vihaa niiden uusimista. Meillä on tullut kysymys siitä, että kuinka paljon kunnassa voi ottaa riskejä ja kuinka paljon on lupaa epäonnistua. Eero, mites Raisiossa? Onko tilaa epäonnistua? No Jussi lupasi moittia tässä ennen tätä niin tämä Raision investointitahdin tietysti, että siinä ollaan, niin kuin, että kaupungin pitää kasvaa kyllä, mutta toisaalta niin mikä on virhe, että eihän niin kuin tietoisesti pidä tehdä niin kuin virhettä, mutta että kaikki me tehdään, niin kuin joskus sanotaan jotain harkitsemattomasti kotona tai töissä tai niin kuin tehdään joku suunnitelma, ei mene niin kuin suunnitelmien mukaan, niin ettei kai se virheiden tekeminen ole ikinä niin kuin lähtökohtainen. Että oikeastaan mä kysyisin, että kuinka paljon on lupaa niin kuin kokeilla, onko meillä luovuus sallittu, kannustetaanko siihen, onko meillä ylipäätään niin kuin rohkeutta keskustella tai ajatellaan. Ja sitten se tosi paljon se paikallinen poliittinen kulttuuri kyllä määrittää sitä vaikka niin kuin kaupunginjohtajan, kunnanjohtajan ja sitten viranhaltijoiden sitä niin kuin liikkumatilaa. Et itse tiedän sen niin kuin omakohtaisesti varsin hyvin omalta työuralta, että kuntien välillä voi olla niin kuin valtavia eroja siinä niin kuin lähtökohtaisessa niin kuin ajatuksessa, että mitä vaikka sitten niin kuin kaupunginjohtajilta toivotaan, mitä heille sallitaan ylipäätään viranhaltijoille. Et sanoisin, että ihan niin kuin täysin niin kuin kuntariippuvaista, mutta näkisin, että mitään niin kuin uutta hienoa ei saavuteta yritysmaailmassa, kuntamaailmassa, niin kuin Suomen valtiossakaan, jos mennään pelkästään sillä niin kuin kamreeripuheella ja voivotellaan, että rahat ei riitä, koulujen rakentaminen on liian kallista. Pitää olla myös joku visio. Ja se visio ottaminen, niin jos otetaan pelkästään täysin turvallisia niin kuin tavoitteita, niin ei sitten myöskään tule semmoisia asioita kuin inspiraatiota tai iloa tai kulttuuria. Tai ei meillä vaikka mitään taidetta ei syntyisi, jos se olisi vaan niin kuin turvallisia maalauksia tehtäisiin. Miten hyvinkään? Joo, tästä on helppo jatkaa. 4 kuntaa, kaupunkia tässä takana. Erilaisia kokemuksia ja virheitä on tullut onneksi opittua matkalla. Siitä kannattaa ottaa opiksi. Mutta se mistä paljon on puhunut niin kun myös päättäjien kanssa ja sitten esihenkilöiden kanssa, kun vietän heidän kanssa aika paljon aikaa kanssa, niin sitä, että miksi on vaikea niin kun julkisella puolella niin kun tehdä sitä virhettä, koska se on äkkiä siellä mediassa. Niin tavallaan, että jos julkinen puoli niin sanotusti hamstraa rahaa, tekee virheen, niin se on veronmaksajan rahoja, joka äkkiä saa sitten siellä mediassa sekä somessa semmoisen niin kuin tavallaan, että taas tässä kävi näin ja taas kunta teki ja taas paloi rahaa, kun kokeiltiin tällaista. Että se syytös sieltä, ja se on niin kuin musta semmoinen yksi haasteellinen osa, että siinä tarvitaan sitä johtajuutta juuri kannustamaan siitä, että eikö antakaa mennä, nyt mennään ja nyt kokeillaan. Koska sitten itse se työntekijä saattaa olla se, joka joutuu siitä virheestä pramille. Että silloin tavallaan se johtajuus pitää ottaa itselle, kun mennään niin kuin mönkään ja kantaa niin kuin vastuu, eikä antaa tulessa palaa sitten sen henkilöön. Tämä on musta semmoinen iso juttu, miksi myös viranhaltijat helposti niin kuin saattaa olla silleen vähän sordino päällä siitä, että mennään varovaisemmin, että tulee varmasti oikein, koska se syytös saattaa olla joko poliittisesti tosi kovaa tai sitten näin. Ja yrityspuolellahan on tämä kulttuuri, että ota tuosta 100 tonnia ja kokeile ja kato. Niin se, että kunnassa sanottaisiin jollekin työntekijälle, että ota tuosta 100 tonnia, kokeile ja kato, niin mä väitän, että ei ole yhtään kuntaa, jossa sitten niin sanottaisiin, että kiva kun kokeilitte, vaan kyllä se tämä mediakeskustelu lähtee siitä. Ja tämä on ehkä sen kulttuurin, niin kuin, että minkälainen kulttuuri siellä kaupungissa tai kunnassa on. Että niin kuin, uskalletaan myöntää ne virheet, niitä voidaan käsitellä, että okei, tämä meni ja nyt meni, joskus tulee pahempia. Että sitten oikeasti, niin kuin Eero sanoi, että käydään sitä keskustelua. Ja yksi, minkä mä oon tässä matkan varrella, kun jossain kunnassa on sitten sanottu, että huonoa valmistelua. Tän on varmaan joku kuullut kanssa joskus, että huonoa valmistelua. Niin mä sanoin, että mä en ole koskaan tavannut yhtään viranhaltijaa, joka tulisi töihin aamulla ja sanoi, että jes,
nyt mä teen tänään tosi huonon päivän ja teen tosi huonon valmistelun. Kyllähän kaikki yrittää parhaansa. Ja tässä on niin kuin mun mielestä se, että mikä se kulttuuri, että jos siellä on huono kulttuuri, luottamuksen ilmapiiri sekä kuntalaisten kesken, kuntaa, kaupunkia kohtaa, viranhaltijoita kohtaa, että ei olla avoimia, koetaan näitä salaillaan, niin silloin se tulee näissä kokeiluissa ja virheissä sitten esille. Niin taas palataan siihen vuorovaikutukseen. Kyllä. Jenni ehdottomasti jatkaa tästä ja mä oikeastaan niin kuin vähän puskisin niin kuin vauhtia tähän, että miten semmoista kulttuuria sitten voitaisiin tavallaan niin kuin aikaan saada ja synnyttää, mikä niin kuin auttaisi niisten toisten asioiden ja vaihtoehtojen näkemisessä ja saisi semmoista niin kuin jotain uutta. Ja mikä rooli siinä voisi olla viranhaltijoille ja mikä luottamushenkilöille? No kyllähän se kulttuuri rakentuu meidän ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa ihan tietenkin. Ja kyllähän mä ymmärrän täysin, tuon viestintäympäristö on täydellisesti muuttunut. Meillä on joka viikko tulee uutinen siitä, että siinä ja siinä kunnassa on tilapäinen valiokunta, milloin erottamassa ketäkin. Ja aika usein sit näyttää myös siltä, että jotkut kunnat on niinku johtamisympäristöinä melko mahdottomia. Ja sitten taas tämä on niinku toimintaympäristö ja kunnat eroavat toisistaan kuin yö ja päivä. Jossain sä oot käyttänyt väärää sanaa, sä saat potkut ja toisaalla sitten saattaa olla aika rankkojakin syytöksiä, mutta jos se narratiivi on sitten jotenkin sillä tavalla kääntynyt, että siinä on perusteet sille virheelle ja sitten tavallaan jotenkin myönnetään se virhe, niin sitten yhtäkkiä se ikään kuin kriisi sieltä poistuu. Mutta ei, mun mielestä siinä on se, että kunnioitus niitä erilaisia rooleja kohtaan. Ei se ole aina niin, että luottamushenkilöt on niin kuin sietämättömiä suhteessa virkakoneistoon, vaan kyllä meillä on myös virkakoneistossa sitä semmoista niin kuin luottamushenkilöiden turhaa hallinnointia, että yritetään niin kuin vähän tällä, että kerrotaan sit, kun meillä on vähän enemmän valmista. No se on luultavasti myöhäistä. Tai että ajatellaan, että politiikka sotkee jotenkin tätä hyvää kunnanjohtamista. Se demokratia ja byrokratian yhteispeli ja niiden toisten roolien kunnioittaminen ihan ykkönen. Ja sitten toinen on semmoinen niin kuin armollisuus, että ihmisiähän tässä ollaan. Että semmoista, ja meillä koko ajan tämä viestintäympäristö, joka kärjistää, joka perustuu algoritmeihin, jossa kaikki kärjistykset on niin kuin niitä, mitä sitten klikkaillaan. Ja niin kuin toimittajat joutuu kirjoittamaan klikkiotsikoita, vaikka asia onkin ihan hyvä. Niin se kaikki vaikuttaa siihen, mitä me ajatellaan asioista. Et me tarvitaan niitä myytinmurskaajia, tarvitaan ihmisiä, jotka sanoo, että hyvin sä vedät, joskus voi käydä noin. Ja meillä on erinomaisia esimerkkejä kunnista, joissa se kulttuuri on tosi hyvää. Ja meillä on erinomaisia esimerkkejä kunnista, joissa se on todella hankalaa ja vaikeaa ja epäluulosta. Että ensimmäinen, mitä voi jokainen tehdä, niin on ajatella sitä, että varmaan toi yrittää kuitenkin hyvää. Ja kaikki voidaan aina tulkita joko hyvän tahtoisuuden tai pahan tahtoisuuden linssin. Tämä on just se, että niin kuin Johannalle ne viranhaltijat tulee töihin tekemään huonoa valmistelua, niin minähän olen täällä ihmisten elämiä pilaamassa, niin kuin me kaikki muutkin. Hyvän tahtoisuus, armollisuus, kunnioitus, nämähän on tämmöisiä niin kuin jättimäisiä asioita. Yleismaailmallisia hyveitä. Niin ei tekisi huono. Johanna otti. Joo, tuosta Jennistä tuli vaan niin kuin mieleen yksi semmoinen, mikä meillä on helpottanut, niin kuin otettu vaikeissa asioissa, kun talouden tasapainottamisessa, kun mietitään miljoonia, että mitä tarvii saada niin kuin viime vuonna 8,5 miljoonaa, 8,3 miljoonaa. Nyt palveluverkko, 2 isoa koulua ja sitten siellä on 6 vaihtoehtoratkaisua. Niin meillä on, niin kuin, mulla on niin kuin semmoinen linja, että meillä on niin kuin päättäjille niin kuin alusta, niin jos vaikka jostain puolueesta kysytään jotain, niin kaikki saa sen vastauksen. Eli tavallaan se, että mä tiedän, että sähköposteja on niin kuin kunnissa pyörii, että Jussi kysyy multa ja Eero kysyy ja näin. Se on vähän niin kuin sama kysymys, mutta vähän eri kulma. Ja sitten mä vastaan Jussille just siihen, mihin Jussi kysyi, Eerolle siihen just, mihin Eero kysyi. Ja sitten ne keskustelee keskenään ja sanoo, että kun mä sain tämän vastauksen, kun he on mielestään kysyneet ihan samaa asiaa, mutta se nyanssi on ollut eri. Ja me ollaan lähdetty nyt siihen, että nämä aina vaikeassa, niin meidän alustaan menee, jolloin kaikki puolueet näkee sen vastauksen, että mitä Jussin puolue kysyy ja mitä Eeron puolue. Niin tämä yleinen tämmöinen hässäkkäkeskustelu on loppunut meillä että vinkiksi vaan, jos joku miettii, että miten saisi, niin kuin, että kaikki saa. Ja puolueiden välillä niin kuin luottamus siihen, että kaikilla on sama tieto. Että joku ei ole saanut enemmän. Jussikin vinkkaili, mä olisin Jussiin just niin kuin palannutkin tässä. Jotenkin tässä tuli kivasti käsiteltyä tätä epäonnistumista ja siihen liittyvät ne riskit. Riskeistä haluan tietää vielä. Niin mä en tiedä, oliko sulla Jussi
tähän keskusteluun, mutta mä haluan siirtää tämän kysymyksen nyt siihen, että niin kuin taloudellisesta näkökulmasta tällä hetkellä, että minkälaisia riskejä niin kuin on realistista ottaa tässä taloustilanteessa? No jos oikeastaan linkittää tätä tuohon aiempaan keskusteluun siitä, että onko varaa myös epäonnistua, kunnes tehdään päätöksiä, niin tietysti hyvä tietää, että mihin faktoihin se siinä vaiheessa perustuu. Mehän tehdään ennakointityötä sen takia, että me tiedetään, että tällä hetkellä näillä tiedoilla me ajatellaan, että tulee käymään näin. Näillä tiedoilla tiedetään, että Hyvinkäällä palveluverkossa pitää tehdä tällaisia ratkaisuja, Raisiossa pitää tehdä tällaisia ratkaisuja. Sitten jos myöhemmin huomataan, että tietyt faktat ovat muuttuneet, maailma ei olekaan mennyt sillä tavalla, kun on ajateltu, ei jostain syystä tulorahoitus ei ole mennyt siihen suuntaan, kun on ajateltu tai jotain muuta, niin sitten ainakin tiedetään, että mitkä ovat olleet niitä muutoksia, minkä takia kenties nyt pitää tehdä uusia päätöksiä. Eihän se silloin, jos on tehty päätös niihin faktoihin perustuen, mitkä sillä hetkellä ovat olleet tiedossa ja sitten myöhemmin osoittautuu, että maailma ei mennytkään niin kuin siinä vaiheessa yhdessä kuviteltiin sen menevän, niin onko se nyt silloin epäonnistuminen vai ei? Se voi tietysti olla, että se vaatii uusia päätöksiä, mutta ei se mielestäni niin kuin suoranainen epäonnistuminen ole siinä, vaan maailma voi olla, että ympäriltä on sitten tavalla tai toisella muuttunut. No siis se, että minkälaisia riskejä voi ottaa, niin yleisestihän siis suomalainen kuntakenttä minusta jakaantuu vähän kahtia siinä, että osalla kunnista on jo selkeästi vaikeuksia siellä tulorahoituksellaan kattaa niitä vuotuisia menoja, ja osalla taas sitten on selkeämpi ongelma siinä, että se tulorahoitus vuosikate ei riitä lähellekään niitä investointien määrää, jolloin sitten se velkaantumisen määrä on aika merkittävä, ja silloin mun mielestä korostuu esimerkiksi se, mitä vaikka Johanna tuossa omassa puheenvuorossaan nosti esille, että täytyy olla tiedossa se, että jos investoidaan, niin millä tavalla se tulorahoitus siihen voidaan saada, mitkä on kenties niitä niin kuin tuloja, mitä saadaan vaikka jostain muusta omaisuuden myynnistä tai niistä vaihtoehtoisista kustannuksista, ja miten vaikka se uusi investointi pienentää meidän toimintamenoja tai lisää vaikka meidän toimintakuluja. Jos tämä myös huomioidaan siinä investointien tekemisessä, niin silloin ainakin pienennetään sitä taloudellista riskiä. Hyvä. Hei, minkä asian te haluatte jättää meidän kuuntelijoille? Joku konkreettinen ajatus, minkä toivottaa, että kun on katsonut tämän, niin ottaa opiksi. Aloittaa Eerosta. No voi hyvänen aika. Semmoisen ajatuksen päätit sitten jättää. Niin. Jokaisessa kunnassa on, on just niitä kehitettäviä, siellä on mahdollisuuksia, kyllä, mutta että niiden semmoinen esiin löytäminen ja kai se kuitenkin kunnan kaupungin ydintehtävä mun mielestä, että sehän on se kasvun mahdollistaminen, se on sen sivistyksen kasvun, sivistystason kasvun, lasten, nuorten kasvu ja sitten niiden yritysten, joita sinne toimii tai kenties olisi tulossa tai jäämässä, niin että ne voi sitten kehittyä, että ei tähän nyt ehkä semmoista tämän suurempaa viisautta ole. No ehkä sanoisin tämän, minkä on monesti aikaisemminkin käyttänyt, niin Tommy Tabermania voi aina siteerata, eli kysymys, tai runonimeltä kysymys ilman numeroa, eli epäröinnin hetkellä kysy itseltäsi, kuinka paljon sinulla on tänään varaa jättää rohkeutta käyttämättä. Jenni, osasit tuon Tabermanin? Joo, totta kai, kun se on hyvä. Jos tästä jatkaa sitten Minna Kantilla, että kaikkea muuta, paitsi ei puolikuollutta elämää, että jos mennään oikein ylevästi. No en mä tiedä, mun mielestä tässä oli hyvä esimerkki jotenkin tässä kattauksessa tänään siitä, että eihän meillä tietoa tästä maailmasta puutu. Meillä on tietoa taloudesta, meillä on tietoa aluekehityksestä, meillä on tietoa ihan riittävästi, että sitä edelleen lisää sitä semmoista analyyttisyyttä siihen toimintaympäristön muutosten tarkasteluun. Ja mun mielestä on Jussin pointti siitä, että jos me ollaan tehty joku päätös ja sitten toimintaympäristö muuttuu ja se ei enää pädekään ne oletukset, niin onko kyseessä silloin epäonnistuminen? Jos ei ole analyyttisyyttä, niin kyseessähän on siis virhe. Te urpot ette tajunneet, että tämmöinenkin tulee. Tai sitten, että ajatellaanpa uudestaan. Et ehkä mun jotenkin se, että mä puhun aina tämmöisiä niin kuin abstrakteja lätinöitä, mutta se, mitä Johanna ja Eero omissa puheenvuoroissaan toi hienosti musta esille, on se, että meillä on kyllä keinoja
laadukkaaseen vuorovaikutukseen ja siihen laadukkaaseen päätöksentekoon ja toimeenpanoon siellä kunnissa. Et jos jotain kuulijoille, niin ottakaa nyt ainakin käyttöön ne, mitä Johanna ja Eero niissä puheenvuoroissaan nosti esille, että aika pitkällä on semmoinen kunta, joka pystyy tolla tavalla tarkastelemaan ja tekee valintoja suhteessa tulevaisuuteen. Hyvä. Mitä Johanna haluaisit jättää? No ehkä sellaisen, että niin kuin pikavoitot harvoin tuottaa niin kuin lopputulosta, niin kuin, joka kestää kauan. Että se voi hetken lämmittää, mutta se, että jos kunta on niin kuin johonkin menossa, niin kyllä se niin kuin pitää tietää, mihin se on menossa. Ja sitten siellä matkalla on, ja sitten kun siihen tulee ne muutokset, niin mehän ollaan nyt tässä viimeiset vuodet oltu pelkässä muutoksessa, niin ok, ei sanota, että kun muuttuu, vaan se, että oikeasti niin kuin katsotaan, että mikä se vaikutuskulma siihen on. Mutta mennään silti eteenpäin. Et jos me ollaan katsottu, että tämä on se meidän tie, tai sitten tunnustetaan, ei vaan niin kuin lopeteta, vaan sitten tunnustetaan, niin kuin, että nyt tämä on käyty läpi, että me ei päästä tästä, ja valitaan sitten oikea tie, eikä vaan odotella, että tämä loppui tästä niin kuin vaivihkaan sen takia, kun sanotaan, että olosuhteet muuttuu. Et ne on mun mielestä niin kuin strategisia päätöksiä niin kuin siitä, että loppuuko ne vai eikö. Ja sitten se pitää myös niin kuin pystyä perustelemaan. Ja sitten yksi, mikä ehkä tälle oma taustani on niin kuin pörssiyhtiössä on ollut johtajana, niin siellä hitsi koko ajan kaikki numerot piti niin kuin löytyä jostain. Niin ehkä tämä Eerolta, että talousarvio, niin se voi mennä pieleen, mutta jos et sä tiedä, mitä sä oot sinne laskenut, niin kauhean vaikea sun on selittää sitä. Et sitä mä oon sanonut niin kuin omalle porukalle, että jos sä on laskenut, että 10 pihviä laitettiin tähän talousarvioon ja sä sait vaan 9 aikaiseksi, niin mä ymmärrän, että sieltä jäi rahaa. Tai jos sulla tulikin 11 pihviä, jotka oli hyviä, niin mä ymmärrän, että menee lisämäärärahaa, mutta multa ei saa lisämäärärahaa silleen, jos ei tiedä, mikä oli lähtötilanne. Että sit pitää itse vaan jotenkin seivata siellä. Ja tämä on niinku musta yksi ongelma niinku kuntapuolella, että talousjohtaminen niinku ei ole niinku semmoinen mitattava juttu, vaan siellä selitellään niinku liikaa. Talousjohtajan tai entisen talousjohtajan, nykyisen talouskonsultin ajatukset nyt tähän Johannan. Mitä haluaisit jättää? No siis tuo oli niin hyvä pointti tuo äskeinenkin, mutta ehkä mun mielestä tästä keskustelusta vielä, mitä tässä puhuttiin, oli myös tämä, että niin olisi keskinäinen luottamus siellä kunnassa, ja sitä voi myös jokainen rakentaa itse sillä omalla käytöksellään, ja sillä myös sillä näkemyksellä siitä, että uskoo siihen hyvään, että se toinenkin pyrkii varmaan siihen parhaaseensa ja ehkä kuunnella myös sitä toista paremmin myös niissä vaikeissa keskusteluissa, ettei puhuta toisten ohite eikä varsinkaan huudeta toisten päälle, niin kyllähän sillä nyt jo aika monta keskustelua saadaan paremmaksi ja myöskin voi sitten ymmärtää paremmin niitä faktoja, mitä on sitten talousarviossa tai strategiassa käsittelyssä. Hyvä lopetus. Hei, kiitos Jussi, kiitos Eero, kiitos Jenni, kiitos Johanna ja kiitos Janne, joka nyt ei mahtunut sohvalle. Ja kiitos Kimmo. Ja kiitos Kimmo, tämmöinen keskinäisen kiittämisen kerho. Ja siis hei kiitos kuulijoille. Me ollaan tänään siis kuultu, että kunnissa tehdään rohkeita ratkaisuja, myös silloin, kun se on vaikeaa. Raisio ja Hyvinkää ovat osoittaneet, että toisin tekeminen on mahdollista, kun on tahtoa, on rakenteet ja lupa myös epäonnistua. Toivottavasti sä sait nyt mukaasi ainakin yhden asian. Aineistoon pystyt palaamaan sekä kalvoihin että tähän tallenteeseen. Ja kiitos vielä kaikille teille, kun olitte aktiivisesti mukana. Ja myös palautekysely QR-koodin osalta pitäisi tulla johonkin. Ja toivottavasti täytätte sen ja annatte meille palautetta, niin se olisi hienoa. Me nähdään seuraavissa webinaareissa tai kuntakentällä tai missä tahansa. Kyllä te tiedätte. Moikka! Moi moi! Moro!